vaiheessa, kun mä rupesin kirjoittaa kirjaa, mulla oli 5-vuotias poikainen nimi on Martti poika. Mä luin sille prinsessasatuja. Ja se oli jossain vaiheessa silleen, voisitko äiti lopettaa minun kiduttamiseni ja kirjoittaa minulle jonkun tarinan, jossa olisi aidosti jotain järkeä. Ja sitten se sai toivoa, mitä siinä kirjassa on. Se toivoi 3 asiaa. 1. Todella nopeita autoja ja hirveästi taka-ajoja, mielellään poliisia. 2. Puusta tähystää joku tyyppi ja mielellään niin, että se vakoilee jotain toisia tyyppejä. Ja 3. toive, törkeästi karkkia. Sitten se katsoo mua vielä silmiä ja sanoo, ei silleen aikuis paljon karkkia, silleen niinku 1 karkkipussi, kun silleen lapsi paljon karkkia. No mä oon lukenut jo aikaisemmin ne kaikki useaan kertaan ja siitä lähtien, kun siellä kirjan takakannessa luki, että sitten tehdään elokuva, niin siitä lähtien se on ollut mun haaveena. Kyllä mä halusin alun perin Viljaksi, mutta toisaalta Helen rooli on paljon mielenkiintoisempi. Vilja on aika semmoinen ujo, mutta sitten se osaa myös olla tosi semmoinen, joka suuttuu. Ja sitten niinku, ei ole kuitenkaan semmoinen hirveä pelkuri. Ja sitten kun se alkaa tutustua enemmän, niin siitä tulee tosi semmoinen rohkea. Mutta Hele saattaa olla välillä aika niin kuin, ärsyttävä ja sitten vähän härnää kaikkia muita välillä. En mä oo yhtään Helen tyyppinen vapaa-ajalla. Mutta no, mulla on aika samanlainen juttu, että kyllä mä niinku sillä tavalla tykkään. Ja sitten mä oon todella paljon erilainen kuin Vilja vapaa-ajalla. Tää on mahtavaa kuulla tällaisia juttuja. Kun mä tietysti kirjoitan niitä uusia kirjoja, niin te kerrotte mulle tosi paljon uutta tietoa myös. Totta kai se on hienon näköistä nähdä, että näyttelijä elää lihoiksen tyypin, mitä mä oon ajatellut. Et loppujen lopuksi Hele on mun mielestä tietynlainen tyyppi ja sä teet sitä just oikein, Helena. Sama juttu. Mä oon ajatellut, että Vilja on se henkilö, joka seikkailee sen koko maailman, käy sen läpi, tekee listoja kaikista jännittävistä asioista. Niin nyt kun mä näen sut, totta kai sä olet ainoa mahdollinen oikea Vilja. Niin se menee. Me rossut voidaan tehdä mitä halutaan.